mä oon Jesper Engström, 27 vuotta. Kotoisin Vöyriltä, mikä sijaitsee sitten noin 40 kilsaa Vaasasta pohjoiseen päin ja pelaan asenta laitapuolustaja tai wingbackinä. No mä aloitin jalkapallon pelaamista silloin Hellenes Ballklubbenista ja sieltä siirryin sitten Norvallaan. Ja joskus B-juniori-ikäisenä siirryin sitten Vaasa IFK:hon, missä pelasin ehkä 2-3 kautta muistaakseni. Sitten 2009 siirryin takaisin Norvallaan, pelasin siellä miesten kakkosta yksi kausi. Sitten 2010 takaisin Vaasa IFK:hon, pelasin miesten kakkosta siellä yksi kausi. Ja sitten 2011 Vepsuun, missä on nyt pelannut viimeiset 9 kautta ja nyt sitten tänne Turkuun. Joo, laitoin viime viikonloppu Inter-paita päälle ensimmäinen kerta ja tuntui ihan hyvältä, että on ollut iso muutos tulla tänne, kun on ollut samassa seurassa niin pitkään, mutta samalla tätä vaihtuvuus on tehnyt hyvääkin. Interistä oli semmoinen kuva, että niillä on semmoinen pelityyli, joka sopisi mulle, että ennen kuin mä päätin tulla tänne, niin juttelin päävalmentajan kanssa, että minkälainen mun rooli olisi ja minkälaista jalkapalloa ne pelaa. Että kyllä mä vähän tiesin jo etukäteen, että se sopisi mulle hyvin, että se on varmaan yksi iso syy, miksi mä tulin tänne. Rooli tuli varmaan olemaan semmoinen, että mä oon siinä laitapuolustajana tai wingbackinä ja aina kun on mahdollista, niin osallistun hyökkäyksiin aina. Tähän saakka kaikki on mennyt tosi hyvin, sanoisin, että ammattimaista toimintaa ja asiat on toiminut kentällä ja sen ulkopuolellakin, että ei tässä vaiheessa mitään moittimista on. Ja lauantaina sitten eka peli Mariehamina vastaan, Suomen Cupin eka peli, ja jännä nähdä miten se peli lähtee kulkee. Viime viikonloppuna siinä Tallinnassa Floraa vastaan toimi mun mielestä ihan hyvin, jos ottaa huomioon, eli eka peli meillä, että tarkoitus on sitten lähtee parantamaan tätä Mariehamina vasteet. Niillä on vaihtunut aika paljon pelaajia ja valmentajakin on vaihtunut, että saa nähdä sitten lauantaina, minkälainen jengi tulee vastaan.